asiointi meillä on vielä tällä viikolla työn alla, ja nyt mä jaan tämän mun näytön, niin te näette tämän materiaalin. Ja tuossa on erilaisia aikasanoja. Mä voisin ottaa sen. Mä luulen, että mulla on se täällä vähän isompana. Tuosta ehkä me saadaan se vähän isompana, niin te näette näitä sanoja. Näkyykö teille? Joo. Eli lähdetään liikkeelle siitä. Päivämäärät on aina vaikea sanoa suomeksi ja kellonajat on aina vaikea sanoa suomeksi. Mikä päivä tänään on? Ja tarkoittaa nyt numeroita. Tänään on torstaina. Kyllä, joo, tänään on torstai, mutta mikä numero, mikä päivä? 8. päivä. Ei ole. Joo. Mä luulen, että sä ajattelet oikein, mutta ei ole 8, vaan... 9. On vieläkin vähän lisää. 12. 12. Ajattelitko, Nor? Niin, koska joo, 8 ja sitten 12. Joo. Joo. Eli 12.11. Eli toi 12. Marraskuuta. Joo, marraskuuta. Entäs vuosi? 2020. 2020. Kyllä, 2020 on vuosi. Eli 12 tuohon kirjakelle pitäisi laittaa vielä iisiksi. Se laittaa punaisen viivan tonne, mutta 2020. Eli 12. päivä marraskuuta, 12.11. Ja tänään mä kyselen vähän teidän syntymäpäiviä ja muitakin päiviä. Ei tarvitse kertoa totta, voitte sanoa ihan mitä vaan. Harjoitellaan vaan päivämäärien sanomista ja aikasanoja. Mitäs kello on? Miten kello on? No, 4:30. Melkein, joo. Se on melkein 4:30. Jos olet ihan tarkka, niin mitä se tarkasti on? Vielä 1 minuuttia. Eli? 23. 4. Kyllä, 23:43. Eli tämä oli se yli ja vaille, kun... Katsotaan. 23:44. 4. Joo. Tähän asti on ihan helppo, eikö vaan? Tai ei helppo. Tämä ei ole koskaan helppo. Mutta sitten kun kysytään, että mihin aikaan? Jos me sovimme palaveriaikoja, niin esimerkiksi mihin aikaan tunti, Suomen tunti alkoi tänään? Mihin aikaan? Kimaran tunti alkaa. Mitäs se? Tunti alkoi kello 4:15. Joo. Miten sä sanot sen niin kuin puhekielellä? Eli tämä näin. Miten se on puhekielellä? Varte yli 4. No joo, se on ihan hyvä. Vartin yli 4. Jos on minuutteja, niin voi sanoa näin, vartin yli 4. Mutta jos se alkaisikin tasan, niin mitä sä sitten sanoisit? 4:00. Kyllä, niin. Ja sitten free-tunti alkaa tuossa, niin miten sanoisit? 5:00. Kyllä. Eli sinne tulee toi 5:00, 4:00, 5:00 ja niin edelleen. Okei, loistavaa. Nyt mä laitan tuon pois. Ette tarvitse sitä. Täällä olisi nyt
lämmittelytehtävä. Ja nyt sä voisit vaikka Noora aloittaa. Tässä on muutama kysymys. Tämä lämppä tarkoittaa lämmittely, warming up-tehtävä. Niin nyt miettikää molemmat pieni puheenvuoro siitä, että mikä on sulle sellainen tavallinen tapa sopia tapaamisesta? Soitatko sä ihmisille, lähetätkö sä viestin? Miten sä saat kontaktin ihmisiin? Ja sitten toi numero 2, näkyykö se muuten? Se on varmaan aika pieni. Laitetaan vähän isompi, niin sä näet paremmin. Niin miten, tässä on tällainen kysymys, kun miten sä ilmestyt kylään? Eli joo. Tiedätkö, mitä tarkoittaa? Joo, kylään. Näin. Joo. No Noor, selitä Iinalle, mitä tarkoittaa. Miten sä menet kylään ystävälle? Jos minä haluan ystäväni tulee meille minun kotiin. Joo. Pitäisi lähteä. Hänellä on viesti. Voisitko tulla luona kylään? Tai? Esimerkiksi joo, jos sulla on tapana sellainen, joo, mä en koskaan kysy, mä menen esimerkiksi naapurille, niin mä menen ja koputan oveen ja menen, mutta sitten on sellaisia ihmisiä, jotka haluaa, että sä soitat ensin tai sovit. Lähti viesti. Niin. Sopi tulee tänään. Sopi, onko sinulla on aika tänään, minä haluan tapaamisen sinulla tai minä haluan luona sinun? Joo. Kysytkö sä, Noora, aina? Joo, on. Paljon. Okei, okay, joo. Joo, on paljon ystävä. Niin. Okei. Okay. No sitten kolmas kysymys on, että miten sun kanssa saa kontaktin helposti? Ja sitten tässä on vielä, että miten sun aika kuluu? Miten sun päivä menee? Mitä tapahtuu sun päivän aikana? Ja mitä sä haluaisit vaihtaa, onko sulla hyvä rytmi tai ei. Ja näihin kysymyksiin, niin nyt Noor, sä saisit vastata vähän jotakin. Kerro, minkälainen elämä sulla on kellon kanssa? Sano vaan, Noor, mikä on sun tapa, miten sä normaalisti? Okei, Noorilla on ehkä siellä jotakin, ettei voi vastata, niin sano sä Iina sitten ensin. Niin, anteeksi. Okei. Joo. Nyt mä vastataan? Joo. Kerro vähän, minkälainen sä olet kellon kanssa? Tavallisesti mä tapaan ystävän kanssa tai mieheni. Jos minä haluan menen Leosta leikkimaan, mä soitan ystäväni, kysy, voisitko tulla lasten mukana, meillä on. Miettekö te jonnekin leikkipaikalle? Joo. Ja aina mä soitan, jos hän ei vastata, mä lähtin. Hänellä on viesti. Mm. Joo. Ja aika on aina menee kiirettä nopeasti. Minulla on vauva. Ja hän ottaa kaikki aika. Ja jos minä haluan muuta, jos minä haluan heräsin aamulla ja sitten menee kauluun ja sitten takaisin kotiin, mutta minulla en jaksa. Ja minä haluan aina oppia suomia, mutta minulla ei ole aika. Mutta vain katso videon
tai kuunteleminen radio, katsoo uutisia, lui sanomalehti, opiskelemme minä ja pojani kanssa. Teetkö sä hänen läksyjä? Joo, on läksyjä. Hänellä on paljon kyllä. Joo, pystytkö sä auttamaan häntä hänen läksyissä? Joo, kyllä. Hyvä. Joo, matematiikka, aapinen. Joo. Mm-hmm. Se on, sun pojalla on onnea, jos sä pystyt auttamaan, koska ihan kaikki ei välttämättä saa apua vanhemmilta. Se on tosi hyvä juttu. Ja samalla sä opit varmasti vähän suomea. On, joo, kyllä, joo. Kyllä. Joo. Mä luulen, tämä on aika krooninen asia. Kaikilla on aika. Joo. Aikaa liian vähän. Kiitos, Noor. Entäs Iina? Kommentoitko samaa? Joo, tavallisesti sovin tapaamisesta puhelimessa, WhatsAppissa esimerkiksi. Ja mitä filmistön kylän? Mä soitan etukäteen, vain kirjoita WhatsAppissa etukäteen, että mä tulen. Ja minulle paras kontakti, se on kasvokkain kontakti. Ja pidän tapaamisesta. Anteeksi. Ollaanko me nyt kasvokkain? No, melkein. Melkein, okei. Okay. Ja koska mä pidän tapaamisesta, mä pidän, kun vuorovaikutan ystävien kanssa tai ihmisten kanssa. Ja mun aika kuluu työhön, kotityöhön. Koko aika. Jos on vapaa aika, siis me teemme jotain perheessä. Ja ei riitä aika koko elämä. Joskus en ehti nukkua riittävästi. Joo. Tämä on kummallinen. Johtuuko se siitä, että on niin paljon sellaista inputtia? Tulee niin paljon kaikkea, johon pitäisi ehtiä reagoida? Mä luulen, että 50 vuotta sitten ei ollut ihan sama asia. Ja juuri tänään yhden kollegan kanssa viestittelimme siitä, koska nyt tosi monet ovat online, niin paljon täytyy tehdä kirjallisesti. Siihen menee enemmän aikaa. Se vaatii aina, että sä organisoit sen ajan, että sä kirjoitat. Esimerkiksi sähköposteja voi joskus olla 100 ja yrität vastata kaikkiin. Niin. Joo. Onks vielä? Onko kaikki? Kaikki. No niin, hyvä. Sitten mennään tänne eteenpäin. Ja täällä on tällaisia pieniä. Mä laitan tämän vähän isommaksi ensin ja sitten mä pienennän sen, niin voitte rauhassa lukea hetken aikaa. Täällä on pieniä situaatioita, pieniä tilanteita, mitä sitten lähdetään purkamaan. Ja nyt sä voit valita tästä. Tehdään vaikka niin, että Noorille tulee pari tilannetta ja Iina sulle tulee pari tilannetta. Ja voit ottaa ihan järjestyksessä, mutta voi olla joku ihan muukin. Ajanvarauksen peruutus, joku ehdotus, idea, sinä unohdat jotakin, haluat tarkistaa palaveriajan, kerrot ystävälle,
jotakin, mitä tapahtui, ja sä käytät tietenkin päivämääriä, ja sitten sä lähdet ehkä ystävän kanssa matkalle tai jotakin, sulla on idea ajasta, milloin sä lähdet, ja ehkä sitten vielä jotakin muuta. Löytyykö tästä, Noor, joku, mistä haluaisit puhua? Kaikkien yhdet, kaikki on hyvä. Kaikista voisit puhua? Joo. Joo, okei. Okay. No sitten otetaan sieltä vaikka toi numero 1, niin se ei mene aikaa siihen, että mietit. Eli haluat peruuttaa ajanvarauksen, mutta mihin sä olet varannut ajan? Onko lääkäri? Soita. Pitää soittaa heille. Ja sano minulle, että tänään ei ole aika. Tai odota pieni hetki. Ajattele, että mä olen nyt esimerkiksi, kuka mä olen? Olenko mä lääkäri? Mm-hmm. Joo. Mä olen ehkä lääkäri tai lääkärin sihteeri. Niin mm-hmm. Ajattele, että minä olen hän ja puhu minulle. Mitä sä sanot? Okei, okay. Selvä. Hei, minä olen Noor. Täällä on Noor Majid. Voisitko auttaa? Hän sanoi kyllä. Mä haluan vaihtaa aikaa ajan varauksen, koska auto on rikki ja minä en pysty tulin tänään tai huomenna. Voisitko vaihtaa? Mutta minä haluan tämä aika, en halua viitka. Mä haluan tällä viikolla. Joo, siinä voisi ehkä sanoa, että tarvitsen ajan tällä viikolla. Joo, en halua myöhemmin. Tarvitsen mm-hmm. ajan tällä viikolla. Joo. Joo, kyllä. Ja mun auto on rikki. Haluatko sä vaihtaa ajan vai haluatko peruuttaa ajan? Vaihtaa. Okei, joo. Mm-hmm. Eli sitten sä joka tapauksessa haluat mennä sinne, ei vain peruuttaa. Mm-hmm. Selvä, okei, hyvä. Entäs Iina, mitä sä haluat? Mitä vain? Toinen kohde. Joo, ja nyt ajattele, että mä olen sun ystävä ja sä haluaisit tehdä mun kanssa jotain kivaa yhdessä. Mikä on sun idea? Moi Maria, haluatko käydä mun kanssa Helsingissä ensi viikolla perjantaina? Voimme mennä teatteriin ja sitten teatterin jälkeen voimme käydä kahvilassa. Jos sopii sulle perjantai, sano mulle. Jos se sopii sulle, kerro mulle. Okei. Okay. Joo. Ja tuolla teatterin jälkeen ja sitten perjantaina. Kyllä. Eli tuolla, kun sulla on toi aikasana perjantai, perjantaina. Viikonpäivät aina tarvii ton perjantain. Ja sitten jos meillä on teatteri ja, tai meillä on tää jälkeen, niin tarvii sanoa teatterin jälkeen. Sulla oli ihan oikein. Ja sitten toi ensi viikolla. Nyt sä huomaat, että täällä on la ensi viikolla. Näin. Joo. Se sopii, se on hyvä. No sitten Noor, mm-hmm. onko numero 3 sulle hyvä vai haluatko jonkun toisen? Numero 6. Selvä, eli nyt me lähdetäänkin matkalle. Mm-hmm. Sä voit ehdottaa mulle tai Iinalle lomamatkaa. Joo. Moi Fatima, mitä kuuluu? Onko kaikki hyvin? Mä haluan mennä metsään
Ja voi haluan, onko sinulla aika? Tuletko mukaan? Siellä on grillitään ja saunataan ja vähän kävelen. Onko sopiko viikonloppuna mennään kello 12 ja palautaan kello 18? Sanotko uudestaan, mihin aikaan lähdetään? Metsään. Joo, mutta mitä kello oli, kun mennään? Kello 12 ja palautaan takaisin kotiin kello 18. Joo. Onko sopi, jos sopi lähti, minulla on viesti. Minulla on viesti. Lähetä mulle viesti. Joo. Viesti. Joo, ja toi on ihan hyvä, jos sulle... Jos ehdet lähti viesti minulle, tai... Joo, voi sanoa myös, jos ehdit, joo. Mutta toisaalta sä haluat kyllä tietää, että... Okei, ja terveisin. Joo, sit voi sanoa, mutta jos sä lähetät esimerkiksi tekstiviestin, niin sitten hän varmasti näkee sun nimen siinä. Mutta joo, onko kaikki hyvin? Mä haluan mennä metsään. Onko sulla aikaa? Ja siellä grillataan. Onko siellä metsässä sauna? Joo, no kyllä. Ai jaa, okei. Okay. Joo, joo. Joo, ehkä sitten tuossa voisi sanoa, koska mä ajattelen... Mä sanoin, supuko viikonloppuna. Joo. Minä sanoin, mutta joo. Sinä äskirjoit. Okei, okay, joo. Mä haluan mennä. Olisiko toi sitten niin kuin... Joo. Oliko se tuossa kohdassa? Sopiiko viikonloppuna? Ja se on tosi hyvä, koska siinä on toi na. Mm-hmm. Joo. Silloin viikonloppuna. Ja katsotaan, onko siellä muita aikasanoja. Kello 12. Tuossa ei ehkä tarvi olla kelloa, mutta 12 olisi se aika, milloin mennään sopiiko, ja sitten palataan 6. Joo, se on oikein hyvä. Selvä, kiitoksia. Ja Iinalle vielä yksi. Numero 8. Joo. Sä olet nyt pahasti myöhässä. Nyt meillä on palaveri tässä, ja sä olet vähän nolon näköinen. Mitä sä sanot? Moi kaikille. Anteeksi, olen myöhässä. En huomannut, että aika meni nopeasti, koska mulla on tosi kiireinen päivä tänään. Ja vielä anteeksi. Ja voisitko kertoa mulle, oliko tärkeät asiat minulle? Voisitko kertoa lyhyesti? Voisitko kertoa tai voisitko tiivistää lyhyesti, mistä puhuttiin? Koska, joo. Mä en huomannut, että aika meni nopeasti. Miksi mä kirjoitin näin? Ja ehkä voisitteko, koska palaverissa on monta ihmistä. Joo, okei. Okay. Joo. Mä en huomannut, että aika meni nopeasti. Toi on myös tosi hyvä fraasi. Sanoitko sä jotakin muuta? Mä en ehtinyt kirjoittaa ihan kaikkia. Tai sitten mä kirjoitin sekotin jotakin. Ei muista enää. Joo. En muista. Joo. Tuossa voisi olla sellainen sana kuin tiivistää. Voisitko tiivistää? Tai voisitko kertoa mulle lyhyesti, mistä puhuttiin? Ehkä. Tärkeät asiat mulle. Kaikki nämä sopii ihan hyvin. Nyt mä haluaisin, katsotaas kun mä tein semmoisen yhden kuvan, missä on, otetaas toisesta dokumentista tällainen kuva.
Ja nyt mä kokeilen, miten tämä näkyy, jos mä laitan. Näkyykö tämä hyvin vai huonosti sulle? Hyvin. Joo, jos se näkyy siellä tarpeeksi hyvin, niin käytetään tätä. Katsotaan. Oho. Noin. Nyt se näkyy mullekin ehkä paremmin siinä. Niin lähdetään rakentamaan tästä nyt vähän kysymyksiä. Ja käytetään sanaa milloin. Mutta muistatteko nämä kaikki sanat? Täällä on kuukaudet, sitten on viikonpäivät, juhlapäivät ja sitten on vuorokauden ajat ja vuoden ajat. Muistatteko, mitä nämä on? No, ehkä. Ehkä, joo. No, sanokaas vuorokauden ajat. Mikä on vuorokausi? Tarkoittaa tammikuu, helmikuu, maaliskuu, huhtikuu. Kyllä, kyllä. No, joo. Tammikuu, kesä, elokuus, joulu, marras. Joo. Nyt multa katosi hiiri kokonaan. Tää ei tykännykään. Okei, nyt mä pääsin kirjoittamaan jotakin, mutta kokeillaan tällä tavalla. Joo. Eli vuorokauden ajat aamu, päivä, ilta ja sitten vielä yö. Toivottavasti mä saan hiiren takaisin nyt, kun... joo, mulla ei ole ollenkaan hiirtä. Mitähän mä teen nyt? Tämä ei ollutkaan hyvä idea laittaa tätä toista dokumenttia tähän. Nyt se on niin kuin tuolla, mutta mä en voi sitä liikuttaa. Ja mä olen täysin jumissa täällä. Voi olla, että mä en nyt voi kirjoittaa, mutta ehkä me sitten vaan puhutaan. No sitten tuolla on toinen paikka, missä on vuoden ajat. Niin mitäs ne vuoden ajat on? Talvi, kesä, kevät ja syksy. Kyllä, ne on talvi, kevät, kesä ja syksy. Ja sitten kuukaudet varmasti molemmat olette sen verran pitkään olleet Suomessa, niin muistatte kuukaudet. Kyllä. Joo, ja viikonpäivät. Hyvä. No sit jos mä kysyn teiltä, niin mä kysyn vaikka, että nyt sun pitäisi vastata ja sä käytät vuorokauden aikoja, niin milloin sä menet vaikka, milloin sä menet mökille metsään? Menen mökille metsään kesällä. Joo. Viikonloppuisin. Esimerkiksi. Voi olla keväällä. Joo. Okei. Voi olla syys. Joo. Keväällä, kesällä, syksyllä. Kyllä. Joo. Nyt mä näköjään pystyn jotakin tekemään tässä. Kevät, kesä, syksy ja talvi. Ja nyt huomaatte, että täällä näillä sanoilla se on se la tai lä. Keväällä, kesällä, syksyllä, talvella. Vitsit. Joo. No sitten, jos on vuoden ajat, niin kevät, kesä, syksy, talvi. Ja sitten jos on kuukaudet, niin jos mä kysyn, että esimerkiksi vaikka, että missä kuussa sä olet syntynyt? Tammikuussa tai helmikuussa. Okei. Tai kesäkuussa. Tammikuussa, joo. Mä olen syntynyt toukokuussa. Entä Iina, missä kuussa sä olet syntynyt? Olen syntynyt elokuussa. Kesällä. Tammikuussa esimerkiksi. Mä olen syntynyt vaiva on heinäkuussa. Heinäkuussa oikeasti, joo. Mutta joo. Aina kun on kuukausi, niin sit sä tiedät, että sä joo. Käytät tuota SSA. Eli SSA, aamu, joo. Kyllä. Aamulla, päivällä, illalla. Yöllä on toi LLA tai LLÄ, mutta sitten tuolla
kesällä, talvella, syksyllä. Kuukausi missä kuussa? Tammikuussa, helmikuussa, maaliskuussa. No entäs sitten, jos on viikonpäivät? Milloin nähdään? Maanantaina. Tiistaina. Joo. Maanantaina, tiistaina. Siellä on aina toi plus na siellä lopussa. Mutta tämä ei toimikaan ihan aina. Jos meillä on esimerkiksi vaikka sana joka, onko teillä jotakin sellaista, mitä te teette aina joka viikko? Joku harrastus tai joku? Onko sulla Iina? Joo, mulla on tiistaisin zumba. Joo, okei. Okay. Siis joka tiistai, me menen zumbaan. Joo, eli tiistaisin on sama kuin joka tiistai. Eli silloin, kun on toi joka, niin se on kauhean helppo sanoa, koska sun ei tarvitse sanoa, että tiistaina tai mitään, vaan se on joka tiistai. Tai mikä tahansa, joka viikko, joka kuukausi, joka kesä, joka aamu. Jos sulla on joka, niin silloin sä teet sen aina samalla tavalla. No sitten... Sitten meillä voi olla kaksi sanaa, vielä voi olla vaikka ensi, katsotaan saanko mä tän johonkin taas. Aha, se menee nyt tuonne ihan hassuun paikkaan. No niin, ei onnistu. Jos on esimerkiksi ensi tai viime tai tänä jotakin, niin jos on vaikka esimerkiksi viime plus kesä. Niin viime mitä... viikolla, viime kesällä. Mm-hmm. Onko? Onko? Viimeksi. Mm-hmm. Ei. Tai viime vaikka niin kuin eilen plus päivä. Viime kuussa. No se olisi viime kuussa. Jos olisi kuukausi, niin sitten olisi viime kuussa. Mutta jos on, niin kuin, jos on vaikka viime kesä. Ei ole kesällä. Jos on yksi sana, niin on kesällä. Viime kesänä. Se on hyvä. No niin, nyt tuli oikea. Se on viime kesänä. Mm-hmm. Entäs ensi? Ensi kesänä. Sama. Joo. Ensi kesänä. Jos niitä onkin kaksi sanaa, niin silloin sä tarvitset ton na sinne. Eli kesällä tai sitten vaikka syksyllä, talvella, mutta viime kesänä. Mites jos on tämä? Tänä kesänä. Tänä kesänä, kyllä. Tänä kesänä. Ainoastaan sitten, jos meillä on viikkosana, niin viime viikolla. Viikko on aina. Se tykkää aina siitä samasta. Joo, mutta nyt mä en haluaisi olla jumissa täällä. Mä en oikein tiedä, mitä mun pitäisi tehdä, että mä en voi nyt siirtää koko dokumenttia. Mä yritän nyt vähän sulkea tätä ohjelmaa kokonaan. Jos te putoatte täältä pois, niin tulkaa uudestaan. Nyt mä sain. Eli kumoa. Nyt mulla on hiiri. Mahtavaa. Pääsisinkö mä täältä pois? Yes, mahtavaa. No niin, se meni ihan pahasti jumiin tuonne. Joo, teillä on tosi hyvin hallussa nämä sanat ja me oikeastaan se, mitä me tässä harjoiteltiin äsken, niin oli tämä. Meillä oli tämä kartta, mitä tehtiin omalla tavalla tähän äsken. Ja siellä on nämä samat asiat, eli jos sulla on kesä, talvi, syksy, se tykkää la. Jos sulla on kuukausi, on sa. Jos on viikonpäivät tai sitten juhlat, on na. Kaksi sanaa tulee na, joka tykkää perusmuodosta ja viikko tykkää aina la. Ja sitten te käytätte jo ihan sujuvasti tuota maanantaisin sin juttua, niin
Olisiko näistä aikasanoista joku sellainen, joka on hankala? Onko joku sellainen, mitä... Joo. Jos ne on ihan helppoja käyttää, niin silloin ei ole mitään ongelmaa siellä. Aikasanat tavallisesti on vähän semmosia haasteellisia. Mutta mennään sitten eteenpäin. Täällä on vielä mielipide ja nyt meillä on vielä muutama minuutti aikaa ennen kuin sitten seuraava porukka tulee, niin täällä on muutama mielipide ja laitan taas vähän isommaksi tämän, niin tässä olisi monta ehdotusta, joista jos löytyy joku sellainen, mistä haluaisit sanoa oman mielipiteesi, niin kerro. Esimerkiksi vihaan aikatauluja, en tykkää niistä. Tai sitten onko kaupat auki sopivasti, pankit auki sopivasti. Tuleeko posti aamuyöstä sillä tavalla, että sä heräät siihen aina? Tai onko suomalainen aikakulttuuri erilainen kuin sun kotimaassa? Tuleeko? Tykkäätkö Noor aikatauluista? Joskus. Joo. No miksi? Miksi sä tykkäät aikatauluista? En tiedä. Jos minulla on aika lääkärissä, minä kirjoitan tänään tai ensi viikolla minulla on lääkäri. Tästä vaiva minulla on lääkäri. Jos minulla on hoitaja, jos minulla on lasku, minä kirjoitan. Mutta aina Suomessa minulla on aikataulu, lääkäri tai posti tai patos tai niin. Paljon asiaa. Tämä en tykkää. Ja minun lapset, heillä on harrastus, aina harrastus aika. Maanantai, tiistai, tämä kello, toinen päivä eri kello. Joo, eli... Puhutaan siitä, että sä oot äititaksi, onko niin? Joudutko sä aina viemään sun lapsia harrastuksiin tai ainakin muistamaan ne? Joo, eli täytyy kysyä, kun Noor pystyy taas puhumaan, niin mitä tarkoitit tuolla, että mä kirjoitan, onkohan se kalenterissa? Voi olla, että Noor tarkoitti, että kalenterissa. Joo, entäs? Joo. Eli sä kirjoitat kalenterin. Joo, kalenterista. Joo, joo. Ja joskus on raskasta, kun kalenteri on täynnä. Kyllä. Joo. Löytyykö Iina sulle joku sellainen, mistä haluat kertoa mielipiteen? No, ehkä aikatauluongelmat aiheuttavat eniten riitoja. En ole samaa mieltä, koska kun Noora kertoi myös tästä asiasta, koska aikataulu auttaa meitä järjestää elämää. Nyt ymmärrän aihe. Siis olen samaa mieltä, koska jos tuli joku ongelma aikajärjestyksessä, se voi aiheuttaa riitoja. Joo, en ymmärtänyt aluksi. Siis voin olla myöhässä palaverin. Tai. Joo, eli tavallaan ne aikataulut järjestää, taikka ne niin kun, on ehkä semmoinen asia, jotka niin kun eivät
lisää riitoja, vaan ehkä ne ratkaisee niitä riitoja. Joo. Ahdistaako sua aikataulut? Mitä tarkoittaa verbi ahdistaa? Ahdistaa on semmoinen, että sinä olet jonkun aikataulun sisällä ja sitten että se on vähän sama kuin ei voi hengittää, jos on oikein paljon aikatauluja, niin sitten on se tulee sellainen olo, että aina täytyy juosta eteenpäin. Mä pidän, jos on joku aikataulu ja mä seuraan. Sä seuraat tai sä noudatat aikatauluja? Noudan. Joo. Aikataulu. Joo. Kyllä. Okei. Nyt tuolla on tulossa jo seuraava porukka, niin sanon kiitos Innalle ja Noorille ja kiitos kärsivällisyydestä, kun hiiri meni jumiin. Niin saimme kuitenkin ehkä vähän puhuttua, niin kiitos paljon teille. Kiitos. Moi moi. Moi moi. Moi moi. Laitetaan taas toi rec stopille.